Tiedän, että monien yrittäjien ja myyjien haaste on se, että haluttaisiin kalenteriin enemmän tapaamisia niiden laadukkaiden liidien kanssa, jotka olisi valmiita antaa sulle käytännössä rahat ja ostamaan. Me ollaan ratkaistu tämä erittäin simppelillä menetelmällä. Mä kuvasin tämän seuraavan videon itse asiassa jo 2 vuotta sitten. Me ollaan käytetty sitä tähän päivän asti. Täysin orgaaninen keino buukata kalenteritäyteen liidejä, ja mä kerron seuraavaksi nyt sitten, että kuinka se onnistuu tässä mun vanhalla kuvaamallani videolla. Kuinka me saadaan pidettyä meillä meidän tiimin sales advisoreiden kalenterit täynnä tapaamisia motivoituneiden prospektien kanssa, jotka on kiinnostuneita ja halukkaita kuulee lisää meidän palveluista. Ja sitä kautta me saadaan myös asiakkaita, uusia asiakkaita joka työpäivä. Ja tällä tavalla pystytään kasvattamaan myös yritystä jatkuvasti ja ennustettavasti viikosta sekä kuukaudesta toiseen. Ja tähän liittyen oikeastaan tämä on yksi suurin läpimurto siihen, että miten tämä mun yritys on nyt lähtenyt kasvamaan niin räjähdysmäisen nopeasti, koska meillä on nyt selkeä systeemi tälle ja me ollaan vaan nyt monistettu sitä ja nyt meillä ollaan skaalattu sitä sillä tavalla, että me ollaan otettu siihen tai kasvatettu sitä ottamalla tiimiläisiä mukaan, jotka sitten, että meillä on enemmän ihmisiä tekemässä sitä systeemiä, joka toimii ja joka johtaa niihin tuloksiin. Ja tämä on tapa, mitä mä oon tavallaan lähtenyt ensin itse testaamaan, todennut sen todella toimivaksi, ja nyt me näytetään tämä meidän asiakkaille, eli meidän kanssa työskennellessä me annetaan tasan tarkkaan nämä samat stepit ja systeemit, mutta nyt tämä on aika jännä, koska mä tuun valjastaa sen nyt tässä myöskin sulle. Eli mitä ennen mä tein hankkiakseni liidejä, eli sellaisia motivoituneita ihmisiä niin kun saamaan mun niin kun asian aiheen äärelle, jotta mä voin heille sitten tarjota mun palveluita tai verkkovalmennuksia esimerkiksi, niin mitä aikaisemmin on tehty, niin mulla on ollut 2 erilaista tapaa. On ollut varmaan muitakin, mutta nyt tulee heti 2 mieleen, joista ensimmäinen on paljon maksetun markkinoinnin käyttöä. Eli Facebook-mainontaa, niin kuin 10 000 euroja Facebook-mainoksiin niin, että mä saan mun asian tonne kuuluville ja sitä kautta sitten esimerkiksi vaikka webinaariin rekisteröityneitä ihmisiä, jotka sitten sit tulee sinne webinaariin, niistähän moni tippuu pois eikä tuoda sinne livenä paikalle, mutta sieltä sitten osa ostaa verkkovalmennuksen ja tällä tavalla mä tein ennen myyntiä ja mä tein sitä pitkään 2 vuotta juurikin hyödyntäen pääasiassa sitä Facebook-mainontaa. Ja silloin mä voisin sanoa, että 99% meidän myynnistä tai mun yrityksen myynnistä tuli tämän mainonnan kautta ja 1% ehkä orgaanisesti. Ja sitten mä kyllästyin siihen niin paljon, koska se oli niin kannattamatonta ja tuloksetonta siinä mielessä, että sinne viivan alle ei juuri jäänyt. Se oli lähestulkoisesti plus minus 0 toimintaa. Ja sitten mä tein tällaisen B2B-myyntiorganisaation seuraavaksi. Eli tämä on se toinen tapa. Ja mulla oli myyjiä mun tiimissä, jotka hoiti kaiken sieltä niin kuin prospektoinnista myyntipuheluiden ottamiseen ja myynnin klousaamiseen. Ja tämä oli kannattavampi tapa kyllä, mutta se ei ollut kovinkaan niin kuin tehokasta. Se oli myyjille raskasta käydä tämä koko prosessi läpi, plus sitten se tulos siitä ei ollut niille myyjille ehkä niin. Tai he saisit siis todella niin kuin hyvän tuloksen toki itselleen siitä myynnistä, mutta koska niitä myyntejä ei todellakaan tullut niin kuin nykyään päivittäin, viikoittain, kuukausittain, vaan niitä tuli harvemmin ja silloin sitten se kasvu oli paljon hitaampaa ja muutenkin tosi työlästä. Ja mitä siis ne myyjät teki silloin? Ne otti kylmäpuheluita, soitteli siis itse potentiaalisille niin kuin prospekteille, eli sellaiset tyypille, jotka vois mahdollisesti olla meidän asiakkaita, ja laittoi sähköposteja paljon. Ja sitten meillä on ollut tässä monenlaista semmoista niin kuin automatisaatiotyökalua. Sä ehkä tiedät yrittäjänä, että on kaikenlaisia niin kuin robotteja, automatisaatioviestejä, mitä sä voit laittaa menemään somekanavissa ja sähköpostitse ja vaikka niitä puheluita buukata niin kuin sillä kylmäpuhelutaktiikalla. Mutta mitä on muuttunut nytten, että meidän yritys tällä viikollakin on, mä uskaltaisin väittää nyt, että meillä on mennyt jo 50 000 euroa alv-nolla myyntiä rikki. Ja tää on siis se kasvutahti, missä me kasvetaan tällä hetkellä. Ei ole epäilystäkään, etteikö taas mene elokuussa 100 000 yli myynnit. Ja meillä on itse asiassa tavoitteena mennä 200 000 tässä kuussa, joten ollaan niin kuin siinä tavoitteessa tällä hetkellä. Ja mitä me tehdään, niin meillä on erikseen spesialistitiimi, liidispesialistitiimi. Ja nytten mä tiedän, että osa saattaa käyttää esimerkiksi vaikka assareita
tai virtuaaliassareita esimerkiksi siihen, että he kontaktoivat vaikka tuolla somessa sun puolesta potentiaalisia asiakkaita, mutta meillä on asiantuntevat spesialistit, jotka on koulutettu ja valittu niin kuin asiantuntevat henkilöt, joilla on tunneälyä ja niin kuin, tavallaan ammattitaitoja, he tietää tasan tarkkaan kaiken meidän siitä, mitä me myydään ja niin poispäin. Ja he ovat meillä nyt sitten niitä, jotka hoitavat sen, että meillä on sales advisoreita, eli meidän myyjien kalenterit täynnä niitä tapaamisia niiden valmiiksi jo lämpimien tai jopa kuumien liidien kanssa. Ja tämä on se tapa, millä tavalla niin kun nyt sitten me hoidetaan tämä, eli meillä ei ole tällaista, niin kun, itse asiassa meillä on kyllä käytössä myöskin semmoinen automatisaatiotyökalu edelleen, mikä kontaktoi esimerkiksi linkkarissa ja sähköpostitse, mutta meillä on myös nämä tiimiläiset, jotka sitten jatkaa niitä keskusteluja hoitaa. Sulle on saattanut, en tiedä, ehkä ei ole, mutta on voinut tulla, niin kun, jos olet keskustellut mun kanssa, niin mä oon voinut vaihtaa se, siellä sanoa, että hei, että meidän spesialisti ottaa keskustelun haltuun, meidän spesialistit aloittaa keskusteluita ja he ohjaa mulle, jos siellä on sitten mulle niin sellaista, että mun täytyy niin kuin vastata näihin viesteihin, mutta siis tää tapa niin kuin automatisoida, ulkoistaa se viestittely ja se niin kuin osio siitä, että sä varmistat, että onko joku motivoitunut ja kiinnostunut meidän palvelusta, niin sen ulkoistaminen näille spesialisteille on ollut se game changer tässä bisneksessä niin kuin ehdottomasti. Ja nyt sitten vielä se, että nämä spesialistit, kun he ovat ammattilaisia, heille maksetaan siitä provisioperusteisesti, eli se ei ole yritykselle kovinkaan niin kuin riski ottaa heitä, ja meillä on siinä niin kuin pieni pohja ja sitten hyvä provisio aina niistä myyneistä, mitä heidän niin kuin tapaamisista tulee, ja näin meidän spesialistit niin kuin tienaa kyllä oikeasti niin kuin tosi hyvin, koska meillä on mennyt niin hyvin nytten, mutta just sitten vielä sekin, että se on yritykselle kuitenkin, jos sä yrittäjän näkökulmasta mietit, niin riskittömämpää, kun sä maksat siitä tehdystä ja saadusta tuloksesta ennemmin kuin esimerkiksi että sä maksat jollekin jotain kuukausipalkkaa tai jollekin virtuaaliassarille tuntihintaa siitä, että hän hoitaa sitä kontaktointia, mitä mä tiedän, että monet yrittäjät myöskin tekee. Ja tähän nyt sitten meillä on niin kuin oma sellainen siis systeemi luotu, mitä heidän kuuluu tehdä, mitkä on heidän niin kuin KPIt, eli ne tavoitteet, mitä heidän pitää saavuttaa sinne heidän työssään. Ja tällä tavalla me seurataan, että se niin kuin oikeasti on tuloksellista ja tehokasta se työskentely, plus meillä on sellainen DM-strategia, mitä he noudattaa. Ja tällä tavalla he varmistaa sen, että oikeasti sinne puheluun päätyvä ihminen on todellakin meidän ihan asiakas, koska meillä on niin iso arvo se, että me työskennellään vaan niiden kanssa, joista me tiedetään 100%, että me pystytään auttamaan. Me sanotaan tosi monille, ja mä itse henkilökohtaisesti olen tullut monesti sanomassa viesteissä ja mitä mulle tulee sähköposteja ja muuta, että ei, että valitettavasti me ei pystytä auttamaan, koska mä en halua tuhlata kenenkään aikaa tai rahaa ja niin siinä, että okei, mä en ole varma, että toimiks tää, mutta no, testataan. Eli siis me varmistetaan jo siellä niin kun lähtökohtaisesti se, että on sopiva match, että meillä on niin kun jotain niin mahdollisuuksia työskennellä yhdessä. Ja näin me sitten päästään sinne niihin puheluihin, joita meillä tällä hetkellä meidän Sales Advisor-tiimi, eli meidän myyntitiimi pitää. Ja he on myöskin ammattilaisia. Mä oon nostanut standardit siinä, että ketä meidän tiimissä on, niin tosi kovaksi. Ja meidän Sales Advisorit on jo itsessään niin kovia ammattilaisia, että he pystyy neuvomaan ja ohjeistamaan meidän niin kuin puheluihin tulevia henkilöitä, antaa heille sen selkeyden siitä tilanteesta. Ja se ei siis se niin kuin itsessään jo tuo sulle lisäarvoa, kuulla se näkemys heiltä ja kuulla se, että sopisiko se mahdollisesti meille asiakkaaksi. Eli sit sä voit päättää siinä, lähdetkö mukaan tai et, sä saat kuulla kaiken, saat kysyä kaiken mahdollisen. Mä oon kokenut tän niin paljon paremmaksi kuin sen, kuin mitä mä ennen tein, että oli se jättipitkä myyntisivu kirjoitettu ja siellä lopussa sit se joku rajoitettu tarjous ja miten niin kuin tosi monet myy verkkovalmennuksia, niin mä oon kokenut tän niin paljon paremmaksi, erityisesti kun tehdään premiumia ja me halutaan tarjota se premium-palvelukokemus alusta asti. Ei ole robotit vastailemassa, vaan ihmiset, ja toisekseen sitten se, että siellä niin kun strategiapuheluissa, mitä me pidetään, niin niissä oikeasti mietitään myöskin sen sun oman strategian näkökulmasta ja siitä, että miten sä voisit niin kun seuraavat askeleet ottaa. Ja jos
jos se on jotain, missä me pystytään auttamaan, niin tietenkin me sitten kerrotaan kaikki siitä meidän ohjelmasta siinä puhelussa. Mutta siis tämä lyhykäisyydessään on itse asiassa koko meidän myyntiprosessi, ja se on hyvin yksinkertainen. Elikkä siis varmistetaan, me keskustellaan, mä luon itse sisältöä, joka tuottaa liidejä, eli siis mulle voi laittaa viestiä, jos mä nyt vaikka sanoisin tässä, että nyt jos tää on jotain, mistä sä haluat kuulla lisää, laita mulle DM-sana liidit, niin mä kerron sulle siellä sitten lisää, ja sitten se keskustelu siitä etenee, ja sitten kakkosvaihe on se puhelu, jossa sitten sä voit päättää, lähdetkö sä mukaan tai et. Eli siis voiko olla yksinkertaisempaa siis myyntiprosessia. Tämä on se, millä tavalla me tehdään tätä myyntiä ja millä tavalla me myöskin kannustetaan meidän asiakkaita tekemään, kun puhutaan premium-palvelusta ja että siellä on se ihminen eikä kone ja niin poispäin. Mä puhun paljon tästä niin kuin automatisoimisesta ihmisillä ja se on just tätä. Mut joo, hei, jos sua kiinnostaa, laita mulle sanan liidit kommenttina tai niin DM:ään, niin mä vastailen sitten ja kerron lisätiedot siellä.